haastamaan Petaota. Hyvä syöttö Pikkaraiselle. Nilmarin veto ja pallo painuu maaliin! Kemi menee 0-1 johtoon. Kasper Kangas on tilanteessa mukana, mutta ei saa alakulmasta torjuttua. Ja juuri vauhdikkaita otteita ja sitten Nilmar avaa maalihanat. Nilmar antaa suunnilleen ja pääseekin ohitse alasen puoliaikaan. Markkilla miettiseli sitten vähän sumperoa ja Nilmar. Raja keskelle. Voittaa bussin ja hieno syöttö. Loistava suoritus Nilmarilta. Venetjoki pääsee väliin, Venetjoki lähtee haastamaan. Nyt menettää kyllä vähän vaarallisesti pallo 3-2 hyökkäys Kemille. Nasser, nyt on Nasserilla paikkaa, pelaa sille takatolpalle ja Nilmar iskee. Sofiane Nilmarille. Laukaus lähtee ja Käyttää lentävää maalivahtia nostavalla puoleen kenttään. Nyt on Kemillä vaatinut paikka. Nilmar ja Kemi tasoittaa 1-1. Näin helppoa se on. siihen kyllä Giovanni ja nyt on Giovanni Paisano yksin läpi ja laittaa peli. Laukaus lähtee ja alanurkkaan! Nilmar siirtää kotijoukkue FC. Keskelle hakee Nilmar ja nyt on Nilmar. Ja nyt on Nilmar. 3-0. Kyllä on nätiin näkyy. Giovanni Pikkarainen. Pikkarainen ottaa suojaukseen. Nilmar vastaan Pulkkinen. Nilmar hakee sieltä. Jai! Nyt on Nilmar hieno paikka, laukaus lähtee. Giovanni pallon takana. Nilmar. Ja sieltä tulee Nasser. Nasser ei aivan askeleet satu, mutta nyt on Nilmarin paikka ja Kontrolloidumman jakson 3-2 vastaan Lilja. Nilmar ehtiikö pallo ennen kuin menee yli? Ehtii hienosti pelaa keskelle ja upea maali. Sofiani. Nilmar. alaspäin. Nilmar. Nilmar lähtee haastamaan sen. Pääsee läpi sieltä pieneen kulmaan. Giovanni takaisin Nilmarin. Nilmar lähtee haastamaan. Pikkarainen siitä pystyy Nilmarille ja Nilmarin paikka! Nasser kuljettelee pallon kanssa. Nilmarin kanssa yhteispeli. Pikkarainen paikassa kanssa. Maali edessä on Nasser ja pistääkö pallo